Moi moi! Olen Aimo Hyttinen. Tällä videolla kerron ensimmäisestä perustamastani yrityksestä vuonna 1996. Ollessani parikymppinen luin ja analysoin lukemattomia liikeideoita ystäväni kanssa. Kun lopulta löysimme suomalaisen yritysten tarpeen tavoittaa venäläiset uusrikkaat, päätimme alkaa kustantamaan venäjänkielistä ilmaisjakelulehteä ilman, että meistä kumpikaan osasi sanaakaan venäjää. Ennen kuin me saatiin ensimmäistäkään lehteä painoon, otti meihin yhteyttä kokenut yrittäjä, joka oli innostunut ideastamme. Päätimme yhdistää voimavaramme. Minusta tuli yrityksen toimitusjohtaja ja aloimme kustantamaan Rubiec-nimistä ilmaisjakelulehteä. Yritystä kehitin pääosin tulorahoituksen avulla ja tämän takia keskityin erityisesti rakentamaan sekä kehittämään yhteistyöverkostoa. Kykyymme tavoittaa venäläiset uusrikkaat luotti muun muassa Stockman, Siljalain sekä Mehiläinen. Yrityksen kasvuvauhti oli huikea. Jo vuoden kuluttua sillä oli Helsingin lisäksi toimipiste Pietarissa sekä sopimus ilmoitusmyynnistä ruotsalaisen yrityksen kanssa. Ei huonosti kouluja käymättömältä 22-vuotiaalta duunariperheen pojalta. Yrityksen kasvuvauhti, osaamisen sekä kokemuksen puutteeni kuitenkin polttivat minut loppuun. Tämän takia erosin toimitusjohtajan tehtävistä ja luovuin osuudestani yritykseen. Kaupparekisterin mukaan yritys jatkoi toimintaansa vuoteen 2008 asti. Kiitoksia, moi!